Palvelukäytävä. Te saitte jo toistamiseen tarkalla korvalla palkinnon. Mikä on teidän tiimin salaisuus? Meidän tiimin salaisuus on se, että kun meillä on niin hyvä yhteishenki, niin se näkyy myös meidän palvelussa. Millainen ihminen sopii palvelukäytävällä työskentelyyn? Minkälaisia ominaisuuksia hänellä pitää olla? Asiakaspalvelun henkinen, iloinen, positiivinen ja semmoinen kuunteleva, että pystyy kuuntelemaan sitä, mitä sillä asiakkaalla on oikeasti asia. Mikä on sitten kinkkisin juttu, mitä te olette joutunut palvelukäytävällä selvittelemään? No tällainen äkkiseltään tulee mieleen viime kesänä semmoinen, kun oli lampaan pää jumittunut aitaan, niin häntä sitten yritettiin pelastaa. Ei tosin täältä käsin, mutta soiteltiin mamppuja. No mitä te kaikkea teette yleensä palvelukäytävällä? Kertokaa esimerkkejä siitä. No, me palvellaan tietysti kuntalaisia ja talon ihmisiä sitten kaikissa mahdollisissa asioissa, että meillä on tässä paljon avainhallintaa ja sitten Kelan asiakkaita ja Pirhan digitukea myös annetaan tässä, että ihan laidasta laitaan kaiken näköistä mitä eteen. Oikein paljon onnea ja kiitoksia vielä kerran. Kiitoksia.